Tarvasradio on valinnut Tarvasjoen vuoden 2018 naiseksi Satu Raassina Perttusen. Ja muistoksi tästä sä saat tämmöisen kunniataulun. Ole hyvä. Kiitoksia. Ja onneksi olkoon. Kiitos. Tää on aika... Olen otettu ja yllättynyt. Suurilan kyläyhdistyshän on saanut paljon kunniaa ja mainetta. Ja Satu on nyt luotsannut tätä aika pitkän aikaa tätä kyläyhdistystä. Useampia vuosia on ollut, mutta kyllä mä tästä kyläyhdistyksen aktiivisuudesta ja toiminnasta, niin ei tämä ole pelkästään meikäläisen ansiota. Et kyllä tässä on koko hallitus ja iso porukka ympärillä, mitkä on tätä toimintaa aktiivisesti tehnyt. Et kiitos tietty koko kyläyhdistyksen hallituslaisille, että ollaan tämmöisessä tilanteessa. No mitäs kyläyhdistykselle nyt kuuluu? No kyläyhdistys viettää tällä hetkellä hieman lomaa. Et kohta muutaman viikon päästä on sit 11 suurilla oopperajuhlat. Et 5.8. on sit taas iso ohjelmanumero ja se on ehkä vuoden kohokohta ollut jo pidemmän aikaa. Ja semmoinen voimainponnistus koko yhdistykselle. Et tänä vuonna oli myös sit se puistotapahtuma, mikä oli toukokuun lopussa, niin siihen tietty satsattiin kans paljon, mut oopperajuhlat on sitten tietty se, mihin sit vaaditaan paljon töitä. No onko tässä nyt mitään, ei ole muuta semmoista, mikä niinku uutta tai tämmöistä, mitä ei ole aikaisemmin ollut? No. Tai täällä pyörii ne kesäjutut? Joo, jumpat pyörii tai liikuntailtamat, niin ne on nyt ollut jo. Olisiko tämä ollut nyt kolmas vuosi? Joo. Ne on nyt niin kuin sitten, ne oli tänä vuonna, oli sitten jo tuossa alkukesästä ja ilmat suosi oikein ja siellä oli runsaastikin osallistujia, että vähän vaihdellen tietty. Ainahan ihmisillä on sitten viikonloppuisin jo muutakin tekemistä kuin jumpata. Niin ne. Ja sitten kesäkahvilat on ollut nyt kahtena torstaina ja vielä on elokuun alussa sitten. Mikäs päivä sitten, onko se toinen päivä 8. on torstai, niin silloin on kesäkahvila, että sinne tervetuloa. Ja sitten on mikä nyt oli sitten alkuvuonna järjestettiin pääsiäisen aikaan, niin oli tämä tämmöinen ruokakassikeräys nimikkeellä. Eli taatelis oli mahdollisuus kenen tahansa ostaa yksi ylimääräinen tai useampi ylimääräinen tuote ja jättää sitten siihen ostoskärryyn ja ne toimitettiin sitten Liedon sosiaalitoimelle ja ne jakoi sitten ne apua tarvitseville tarvasjokelaisille ihmisille, perheille ja yksityisille ihmisille. Et ne on niinku semmoisia, mitä on nyt tässä tämän vuoden aikana. Niin, että se oli nyt ihan niin, uutta tämä. Se oli ihan uutta ja se oli niin huikea vastaanoton kyllä sai ja hyvän palautteen, että loppuvana järjestetään uudestaan sitten. Toivottavasti ihmiset on siinäkin aktiivisesti mukana, että saadaan sitten semmoista vähän niin sanottua joulumieltä niin perheisiin. No se on ihan. Oletko sä hyvin jaksanut vetää tätä porukkaa? Joo. Mä luulen, että onko ne muut jaksanut mua. Mutta aika hyvin on kuitenkin ottaneet niin kaiken noin, mitä sitten on omia ideoita tullut. Ja sitten taas toisaalta, että muiden ideoita kun on ollut, niin että... Toisaalta se on hyvä asia, että ollaan niinku, ettei jäädä semmoiseen vanhaan junaan ja sitten tiputa jossain kohtaa siitä pois, koska mä itse ajattelen näin, että on hyvä, että jos on uusia ideoita, niin kokeillaan ainakin, että ainakin kannattaa kokeilla ja jos ei se toimi, niin sitten palataan siihen vanhaan tuttuun. Niin. Ja sitten taas toisaalta ne vanhat tutut, mitkä jo toimii, niin ei niistä kannata luopua. Niin, se on kyllä ihan, totta kai se on hyvä aina, että uuttakin tulee. Niin, et muuten niin se menee sitä samaa rataa. Niin, joo. Sit mielenkiinto ehkä herpaantuu kaikkeen muuhun paitsi oopperajuhlaan. Niin, niin. Mutta oopperajuhla on semmoinen, että kun se on ollut jo niin pitkän aikaa ja suosio niin on niin kuin vuosi vuodelta kasvanut, niin ei semmoista kannata lopettaa niin kuin ainakaan meidän toimesta. Se on sitten taas toinen, että miten sit niin kuin nämä esiintyjät ja muuten, että niin et onhan siinä suuret taloudelliset paineet sinällään. Että eihän ne oopperajuhlat niin yhdistykselle ne ei ole mitenkään taloudellisesti niin kuin plusmerkkisiä. Niin. Et se on sitten aina semmoinen, että alkaa puntaroimaan, että missä kohtaa menee se
raja. Niin. Mut se on kumminkin suuri nautinto niin ihmisille, on. Ketä tulee sinne, kyllä. että on. Se on saanut kyllä hyvän maineen. Kyllä, juu. No, ei muuta kuin hyvää jatkoa vaan sitten tästä kiitos. Edelleenkin ja kiitos. Toivotaan oikein hyvät oopperajuhlailmat. Ei, liian, ei liian kuumat eikä liian märjät. Niinpä. Kyllä, kiitos. No niin, kiitos. Tarvasradio on valinnut Tarvasjoen vuoden 2018 mieheksi Heikki Mustamäen. Ja tässä on tämmönen, miksi tätä sanotaan, taulu muistoks tästä. Ole hyvä. Ja onnea. Kiitoksia. Kyllä tää on ihan yllätys tämmönen tää nostaa. Mielialaa kovinkin, kun tämän aeruksen jatkoksi saa tämmöisen. Kiitoksia oikein paljon. Kiitos. Joo, kerton tupan tuon sisältäpäin melkein valmis. Sieltä yksi ovi on vaan, ettei ole vielä ollenkaan käsitelty. Sitten on kaksi ovea, kun on jo yhteen kertaan maalattu, että sinne toiseen kertaan. Ja eteinen on tosi valmis. Ja sitten tuvasta puuttuu se pahvikatto sinne parrujen väliin, että niillekin ollaan valmiusastetta. Ja tänäänkin on talkoopäivä, mutta tämä on niin kuuma päivä, että tuskin tänne nyt ketään tuleekaan. Niin, tämä vähän häiritsee tämä kuumuus niin. Kaikkiin tekemistä. Niin, no ei kukaan sillä... jaksa tämmöisellä kuumuudella niin. Tehdä. Mutta onko niihin niinku, tekijät kumminkin tiedossa, että kukaan niitä tekee näitä loppuun asti tätä? On niitä, mutta se katonteko, se on niinku se kaikkein pahin. Niin, et, se on vaikea. Niin, että ei hän tee, ei, kyllähän se tehnyt, mutta ei hän Mä en ymmärrä minkä tähden, että jos on joskus tehnyt, niin. Eihän toi nyt sen pahempaa kuin. Mun mielestä se on helpompaa, kun se on kaitasta. Niin, joo. Kaitasta hommaa, mutta kyllä se tehdään jossain vaiheessa kumminkin. Joo. Oikein kun kaluppa, niin tehdään kumminkin. Niin. No millä mielellä olet tästä nyt, no, tästä kertuntuvasta? No kyllä, tästä täytyy olla, kun... 3 vuotta tästä on nyt aherrettu, niin, ja nyt saadaan se niin kuin sisäpuolelle päätökseen, että ulkopuoleltahan jää kesken ja se varmaan jätetään ensi vuoteen, että ei voi ahdistaa ihmisiä jatkuvasti niin. Talkoihin. Että katsotaan nyt, kun tuo lähtee menemään, niin että päästään kumminkin toi talo saadaan toimintaa mukaan. Että saa yhdistys pitää omat kokouksissa siellä ja sitten toi nukkenäyttely, että ihmiset voi tulla sitä katsomaan. Ja tarkoitus on pitää avajaiset tuossa elokuun puolen välin paikkeilla jossain 10 päivän 15 päivän välissä. Niin. Sellainen vähän ajatus on puheenjohtajan kanssa ollut. Että joo, että se on sitten aika hyvä, jos kerran avajaiset on jo suunnitteilla, niin kyllä joo, se sitten, että siihen mennessä täytyy sitten olla. On, ja kyllä se siihen, se on niin vähäistä kiinni, että eihän semmoiseen oveen kiinni, ja se on kuin tuntiin niin. Kysymys, vaan kun joo. Se on taas valmis. Että kyllä se niinku aika hyvässä mallissa mun mielestä. Mutta kyllä siinä on ollut aherusta, siinä oli yksi vaihe, oli semmoinen vaikea, kun ei ollut rahaa. Niin. Ei ollut kerta kaikkiaan yhtään hiukkaa rahaa ja olisi tarvinnut tehdä tätä, mutta niin. Millä sitä ei sitä saanut materiaalia ostettua ja niin. Sitten pientä näpertelyä täällä oli sitten, mitä nyt sitten sai tehty. Siinä meni melkein vuosi semmoista. Silloin oli semmoiselta, että mahtaako tätä ikää saada kuntoon. Niin, se oli kans aika alkutekijöihin purettiin sieltä, että paljon muuta ollut kuin seinät. Joo, näin oli. Niin. Kyllä. Joo. No miltä susta tuntuu tämmöinen talkootoiminta ja yhdistystoiminta vielä, että sä jaksat jatkaa? No, nyt vielä varmaan tämän projektin
toivoisin niin, että jaksaisi loppuun asti. Tota, sitten olisi ensi kesä toi ulkoolpäi, niin, jos saadaan varoa jostain kerättyä. Siellä joutuisi aika monta lautaa uusimaan vielä. Mieltä on niin palahoja noin vanhoja lautoja tossa. Katto olisi semmoinen, kun tarvitsisi vallan tehdä uusiksi, mutta se on semmoisia kysymyksiä, että se riippuu niin, että jos saadaan rahaa jostain, että saadaan se kuntoon asti. Mutta kyllä se tommosenakin toi, siellä on nyt vaihdettu kaikki tiilet, mikä on ollut rikki. Ja, et tota, kyllä se tommosena taas ainakin vuoren menee. Joo. Sitten se näkee, ja sitä pihapiiriä tässä on mahdottoman nätti, ja tota noin toi Siivosen on tota, tätä hoitanut, ja Luukkosen Tuula, ja nämä on taas erikoistuneet näiden pihojen hoitoon, ja täällä on tämmösiä, sitten on Maarosen Esko on tää ollut ja sitten tota, mä en oikein nimeä tiedäkään, semmoinen Tepak sanotaan, niin se on ollut täällä. Joo. Se ei ole Tarvasen, mutta se on Kaarinas asuukin. Että, tota, joo. Hän on ollut täällä aika paljon. Tuon Maarosen Esko on semmoinen. Niin. Et kiinnostusta on ollut tämmöisen vanhan korjaamiseen. Sit. Ja sitten on tota, yhdistyksen hallitus on kyllä käynyt niin ihan hienosti täällä maalaushommissa, ja silloin alkuaikoinahan ei täällä oikeastaan muita ollutkaan silloin, kun yhdistyksen toi hallituksen miehet oli, että tota, kun lähdettiin pohjahirsiä vaihtamaan sinne, niin kyllä mä olin ihan tyytyväinen siihen, että ollaan saatu niinkin paljon liikkeelle näitä talkoolaisia. Joo. No onko tarvasjokilaisilla tai muilla yleensä niin ollut kiinnostus tulla katsomaan tänne tätä ympäristöä ja tuonne sisällekin? On, kun tota, tässä kuulin ne avoimet, tai se puutarhapäivä. Niin. Silloinhan kävi täällä aika paljon väkeä oikein, että et, tota, oli toi tota, museokin, niin kun siellä oli se kahvitus silloin ja niin joivat kirkkokahvit ja kävivät museossa. Ne tuli kaikki tänne. Aha, joo. Et tota, kyllä ihmisille se kiinnostus. Joo. Se on ollut niin kauan tuolla tapetille, että niin et kyllä ne aika paljon tietoisia olisi tästä hommasta. Joo, ja nämä varmaan kiinnostaa nämä kasvitkin tässä, kun täällä on paljon kaikenlaista tämmöistä vanhaa. Että ei varmaan joka paikasta löydykään. Joo, ei. Täällä on tämmöisiä erikoisia kasveja paljon. Joo. On. Kerttu Verho on sitä silloin, kun niin hän oli semmoisia puutarha-ihmisiä, niin tota, perustanut tämän puutarhan tänne. Joo. Kyllä tämä on ihan hieno, ja me ollaan yritetty vaalia tuolla sisältäkin, että sinne jää se kertun henki. Niin, että se on aito. Niin. Sillä ei aito. Siihen on yritetty semmoista. No niin, ei muuta kuin hyvää jatkoa sitten vaan tälle talkootyölle ja muutenkin elämässäsi. Kiitoksia oikein paljon.